Tervehdys! Apua. Mä oon tosiaan Dinsku ja mä tykkään kuvata niin kuin kaikkia ja olla Danskun kaa, koska se on mun paras kaveri. Mä oon oikeesti helsinkiläinen, mut me muutettiin tänne maalle, koska mun vanhemmille ei ole tarpeeksi rahaa. Padabadabau. Au. Mä oon Dansku ja mä asun Helsingissä. Mä tutustuin Dinskuun koulussa. Nyt me oltiin heti parhaita kavereita. Me ei ole yhtään samanlaisia, mutta silti me tykätään olla toisemme kanssa. Me pystyttäisi olemaan 5 viikkoa tai edes päivää ilman toisiamme. Mä tulin tänne ihan vauvana. Mä oon oikeesti afrikkalainen, mut tuotiin tänne vauvana, joten mä oon tavallaan suomalainen. Mä synnyin Afrikassa. Mä oon elänyt aina Suomessa, joten mä oon suomalainen normaali ihminen. Mun lempivärit on musta ja valkoinen. Mun lempivärit on merenvärit ja turkoosit ja kaikki niinku tuollaiset vaaleat, vihreät ja siniset ja kaikki tuollaiset. Au, missä kaadun koko aika? Au! Ei tässä tosiaan apua. Tosiaan muuta olleiden moikkaa. Miksi aina lähden pois? Ja tosiaan moikka minunkin puolesta ja nähdään ensi videossa. Hei hei!